Elias Koski.
kierroksen Jyväskylän toimistojen Pavel Tito. Thank you.
vaikeaa taas, kun me voittiin kolmella kierteellä. Saa nähdä, mihin riittää Eeli Mikkolan pisteet tänään, että mahtuuko hän kiilaamaan tuohon Espoon kavereiden väliin vai ei. Ja miesten hevosfinaalin tänään tulee päättämään kilpailun ehdoton ennakkosuosikki Turun Urheiluliiton Juho Kanerva. Suoritettuna. Ja näin juuri paikkaan täydellisesti paikkaan.
Elias Koski. Ja miesten hypyssä seuraavaksi tuore Permanon suomestari Esmo Antelinen taitoinen Emil Soravo. Erittäin tyylikästä ja hallittua rengasvoimittelua. Seuraavaksi
kilpailevan Tampereen sisukin Tarmo Kanerva. Naisten kuormakilpailulla. Ja miesten premiumfinaali tänään tulee päättämään Espoon Telinitakreen Joonas Kukkonen. Joonas on tällä hetkellä Suomen rengasvoimassa aivan ehdoton kärkinimi ja tässä kyseessä rengassa se nähti erittäin raastavia voimauksia. Sari alkoi todella vaikealla asennuspalveen voimauksella, joka on aivan maanantuomen voimaliikkeellä. Jyväskylän voimistelijoiden Pyry Lappalainen. Tässä. Nyt rekkikilpailu alkaa ja siellä ensimmäisenä vuorossa Espoon Telinitakreen Ranskar. Thank you.
Ruotsi! Ei sopia.
Ja Rekille seuraavana Tampereen sisun Eeli Mikkola. Naisten puolella tulokset meillä alkaa olla siis valmiina, eli pyydetään naisten voimistelijoita valmiiksi tänne palkintojen jakoa varten. Eli... Espoon telinen taitureiden Emil Soranvuo.
voitti Turun Urheiluliiton Juho Kanerva. Espooseen ehkä Suomen vahvin mies Jonas Kukkonen. Kiina Koivistonseura Helsingin Ilari Latikka. Telinen taitureinen Frans